So, my name is Lars. Lars on hänen nimi. I'm Danish, and I live in Switzerland. Tanskalaissyntyinen, asuu nykyään Sveitsissä. I was introduced 17 years ago to this business. 17 vuotta sitten lähtenyt mukaan Nyskyniin. My parents were farmers. Vanhemmat oli vaan maanviljelijöitä. So I grew up in the country. Asu maaseudulla. I went to school, high school and university. Kävi koulun. And I ended up in the insurance business. Ja alkoi vakuutusalalle töihin. And I got married. Meni naimisiin. 2 children. 2 lasta. A house, a car. Talo, auto. 1 holiday a year. 1 loma vuodessa. Working a lot. Teki paljon töitä. My wife was working a lot. Vaimo teki paljon töitä. And we were spending a little bit more money every month that we were making. Ja vähän suuremmat menot joka kuukausi mitä tuot. And we often discuss, is this life? Monesti käymme sitä, onko tämä se elämä, mitä me halutaan elää? And we agreed it was. Ja joo, on se. Because all our friends was basically doing the same. Koska kaikki muut teki samalla lailla, ei siinä mitään. So that was my life. Se oli hänen elämänsä ihan. Then one day the telephone rang. Sitten puhelin soi. And my good friend told me, Lars, could you be interested in a business that could give you time and money? Ja hyvä ystävä soitti ja kysyi, että Lars, olisitko kiinnostunut bisneksestä, josta voit saada aikaa ja rahaa? I don't know about you, but I was very skeptical. Hän oli tosi skeptinen ajatuksille. But I went to the presentation because I was also a little bit curious. Mutta hän oli myös kiinnostunut, joten hän meni kuuntelemaan presentaation. I had a good job, I had a company car, and I was making good money. Vaikka hän tienasi rahaa hyvin, but somehow I was looking for something else. hän myös etsi uusia mahdollisuuksia. So I went to this presentation. Hän kuuli tämän presentaation. And the first thing I heard it was about creams and lotion. Ja ensimmäinen asia, minkä hän tajusi, että hei, tässä on kyse nuomarasvasta. And I looked at my friend and said, sorry, what is this? Mitä? Ei mua kiinnosta tämmönen. The next thing I heard it was network marketing. Sitten hän kuuli, että kyse on verkostomarkkinoinnista. I don't know about you, but for me it was a pyramid and basically not legal. Ja hän heti ajatteli, että tämä on joku pyramidi, se on varmasti laitonta. And I was more skeptical. Ja hän oli vielä skeptisempi mitä aikaisemmin. But in the end of the presentation, Mutta esityksen lopuksi I heard that people are buying directly from the factory. hän tajusi, että kyse on siitä, että asiakkaat ostaa suoraan täältä valmistelta ne tuotteet. And I said, that's interesting. Hei, se on kiinnostavaa. If that's really possible, that's really interesting. Koska jos se on mahdollista, niin se on kiinnostavaa. Because I know all of you, if you could, Jos kaikki me voitais, you would buy all your food directly from the farmer. ostettaisiin kaikki ruoka esimerkiksi suoraan maanviljelijöiltä. And all what you buy of clothes and shoes and hats and furnitures and whatever, if you could buy it directly from the factory, you would do it. Ja kaikki muutkin hyödykkeet ostettaisiin suoraan valmistelta, jos pystyttäisiin. So I said I need to investigate a little bit more on this. Hetkinen, tähän pitää tutustua vähän tarkemmin. And after a few months I decided I want to do it. Muutaman kuukauden päästä hän päätti, että hän haluaa lähteä mukaan. And I went to America to see the company. Meni Amerikkaan tutustumaan tähän yritykseen. Came home and decided this I want to do. Ja päätti lähteä todenteolla mukaan. I didn't have so much money so I could start full time. Se ei pystynyt heti aloittamaan päätoimisesti. So I worked part-time 12 hours a week for a year. Joten hän työskenteli osa-aikaisesti noin vuoden ajan. And after a year I was making around 2,000 euros. Ja tienasi noin 2000 € kuukaudessa. Was not really enough to pay my bills, but it was enough for me to see this is going the right way. Ei tarpeeksi niin kuin elannon turvaamiseksi, mutta kuitenkin tarpeeksi, että hän jäi päätoimisesti sille alalle. So I quit my job and went in full time. Ja hän lopetti työskentelyn ja rupesi päätoimisesti Nyskiniin työtä tekemään. And I mean full time. Ja hän todella teki paljon hommia. I worked 3.5 years 3,5 vuotta teki töitä and I did 2 things right. ja teki 2 asiaa oikein. I worked with my customers until they were buying every month. Hän työskenteli asiakkaiden kanssa, kunnes he osasivat ostaa tuotteet itse netistä. And I worked with my partners until they made good money. Ja sitten näiden tiimin työntekijöiden kanssa teki töitä niin kauan, kunnes he tienasi hyvin rahaa. Because I understood when people are making good money, they don't stop. Koska silloin kun joku tienaa tällä jotain, niin ei he sitten lopeta. After 3.5 years full time,
3,5 vuoden jälkeen, kun hän oli tehnyt päätoimisesti, doing those two things right, tehden nämä 2 asiaa oikein, I was making around 20,000 euro a month. hän tienasi noin 20 000 euroa kuukaudessa, I was 36 years old, 36 vuotta vanha silloin, and for me it was a lot of money. ja se oli hänelle paljon rahaa. I don't know about you, but for me it was. Paljon. And when you have done those two things right, the business is not really depending on you anymore. Ja koska nämä asiakkaat ja edustajat oli itsenäisiä, niin bisnes ei ollut hänestä enää riippuvainen. So my wife and I, we took a holiday, No he lähti sitten lomalle traveled the world, ja matkusteli ympäri maailmaa, bought a new house, osti uuden talon. and suddenly we had 4 children. Yhtäkkiä niitä lapsia olikin 4. Tämä loma kesti siis 5 vuotta. And I was not doing anything in the business for 5 years, 6 years. Sen 5-6 vuoden aikaa hän ei juurikaan tehnyt mitään tämän bisnekseen. And the money came every month. Mutta palkka tuli joka kuukausi. Then I started up again in Poland, Sitten hän aloitti työskentelyn Puolassa. and the last 4 or 5 years I've been working very much in Spain. Ja viimeiset 4-5 vuotta hän on työskennellyt aktiivisesti Espanjassa. And we have created Spain as the second biggest market in Europe right now. Ja Eurooppa on noussut, Espanja on noussut Euroopan toiseksi suurimmaksi markkinaksi sinä aikana. And here I want to tell you what we are doing. Ja nyt on tässä presentaatiossa on kyse siitä, että mitä me tehdään. First of all, New Skin is not for everybody. Ensinnäkään tämä ei sovi kaikille. I don't think there is a business for everybody. Eikä semmoista bisnestä olekaan, mikä kaikille passaisi. What we are looking for is people that are positive, Me etsitään positiivisia ihmisiä, willing to work and learn, jotka on halukkaita tekemään töitä ja oppii uutta. and most important, are in a situation right now where they are open for a new way of making money. Ja mikä tärkeintä, kiinnostuneita tekemään lisää ansioita itselleen. And then they have to be honest. Ja tietenkin sitten rehellisiä We ihmisiä. work only with honest people. Me työskennellään vain rehellisten ihmisten kanssa. So somebody saw you as that person, and that's the reason why you're here. Ja joku on nähnyt teissä sellaista potentiaalia, sen takia teidät on kutsuttu tänne tänään. So if you are open for a new way, Jos te olette avoimia uusille mahdollisuuksille, you can get a job. sä voit lähteä töihin ansaitaksesi rahaa, It means that you will have not enough money and not enough time. mutta todennäköisesti silloin sulla ei ole tarpeeksi aikaa eikä rahaa. You can say, okay, I need to put something more into my brain, so I need to study. Tai sitten sä voit ajatella, että okei, mä haluan vaikka uuden ammatin ja lähteä opiskelemaan. Then you have a lot of time and no money. Silloin sulla on paljon aikaa, mutta ei juurikaan rahaa. If you run a normal business, Jos sulla on perinteinen liiketoiminta, you have absolutely no time, no time, but you will make some money. sä teet kyllä jonkun verran rahaa todennäköisesti, mutta sulla ei ole ollenkaan vapaa-aikaa. Our business model give you both. Mutta tässä liiketoimintamallissa on kyse siitä, että pystyy tekemään kumpaakin. And this is, if you want to do the business, this is the worst thing. Ja tämä on se ensimmäinen asia, jos haluaa tehdä bisnestä. Because this is totally against our culture. Mutta se on myös vaikea ymmärtää, koska se on vastoin sitä, mihin me ollaan totuttu ja mitä me ollaan opittu. You have been to school for many years, right? Sä oot ollut monta vuotta koulussa. Have you ever in your school time met a teacher that say, go for a business that give you both time and money? On koulussa opetettu, että voit ansaita jollakin bisneksellä aikaa ja rahaa. Have your parents ever told you that you should have something that can give you both time and money? Onko vanhemmat ehdottanut, että kannattaisi keksiä jotain sellaista? No. No. The same with me. So when I got this invitation, I said, I don't believe. Ja sen takia moni ajattelee, että ei tämä voi olla mahdollista, koska se ei heitä tuttu. And still today, when you go on Google and search, you will find thousands and thousands of people who actually have done it. Mutta on olemassa paljon sellaisia ihmisiä, jotka itse asiassa joilla on kumpaakin. And still people don't believe. Mutta silti ihmiset ei usko siihen, Because it's against our culture. koska se on kulttuurin vastaista. So if you want to do the business, this is our job to tell people and explain people why it's possible. Ja meidän työ onkin se, että kertoo, että miten se on tämän mahdollisuuden kautta ylipäänsä mahdollista näin tehdä. And that is the meaning of the presentation I'm doing tonight. Ja se on tämän presentaation perusidea. When you leave this room, Kun sä lähdet tänään täältä, I want you to understand that this is possible.
Me halutaan, että te ymmärrätte on mahdollista. Then it's up to you if you want to do the job. Se on eri asia, että haluatteko tehdä sitä tai ette, mutta te tiedätte mistä on kyse. But it is possible and it is a simple way of doing it. Ja se on itse asiassa myös melko yksinkertainen tapa se tehdä. I will go through those 5 points Nämä asiat tullaan käymään läpi. and you will understand why this business is good. Ja silloin te ymmärrätte myös, mistä tässä on kyse, miksi ne on hyvä. The reason why I'm more active in the business than ever before Syy siihen, miksi hän on nyt aktiivisempi bisneksessä kuin koskaan aikaisemmin, is because the world is changing so fast at the moment. koska maailman tilanteet muuttuu niin nopeasti nykyään. Everything that was right a few years ago is not right anymore. Sellaiset asiat, mitkä on ollut totta aikaisemmin, ei ole totta enää nykyään. A lot of people has to do something else because their job, their income will not exist in a few years. Moni joutuu tekemään lisätuloja jostain muualta, koska se työ ei ole enää varma. I was employed in a bank insurance Hän oli töissä pankissa Zürichissä and my mother was so happy ja hänen äitini onneli. because I had a job for life. Se oli niinku koko päivä. And that was right 25 years ago. Ja totta on, että semmoinen loppuelämän työ oli totta silloin 25 vuotta sitten. But it's not right anymore. Mutta se ei ole totta enää. There's still jobs you have for life, On olemassa sellaisia töitä edelleenkin, but not many. mutta ei montaakaan. And think about if you get a job in a bank today. Jos sä saat pankista töitä tänä päivänä, Do you think you have a job for life? onko se loppuelämän työ? No. If you're a taxi driver, Tai taksikuski, do you think you have a job for life? onko silloinkaan loppuelämäksi töitä? No. Ei välttämättä. In 10 years we don't drive cars anymore Ei välttämättä edes tarvita autoon kuskeja 10 vuoden päästä. because they drive themselves. Robotit ajaa niitä. If I said that 5 years ago, you have been laughing. 5 vuotta sitten me oltaisiin oltu ihan, että Larsin on mennyt sekaisin. But now you know it's right. Mutta nykyään itse asiassa Google testaa niitä. Think about all the truck drivers. Miettikääpä näitä rekkakuskeja. Think about all those people who are employed in the shops. Tai niitä, jotka työskentelee myyjänä kaupoissa. Sooner or later, the shops will close. Ennemmin tai myöhemmin nämä kivijalkamyymälät vähenee. Because all of you are buying more and more and more stuff on the internet. Koska koko ajan nettikauppa lisää. And you will buy more next month than you did this month. Ja sä enempi kuukausittain nettikauppa lisää. So it's so clear that the world is totally changing. Maailma muuttuu. And when things are changing, people are open for a new alternative. Ja kun niin tapahtuu, ihmiset on avoimia uusille mahdollisuuksille. And Nuskin is one damn good alternative. Ja Nyskin on yksi tosi hyvä mahdollisuus. We are doing different things. Me tehdään erilaisia asioita. And one of the things that we are doing is personal recommendation. Ja se, mikä meillä on keskiössä, on tämä henkilökohtainen suosittelu. The world has become one big network. Maailma on yksi iso verkosto tätä nykyään. Facebook, Twitter, whatever has been a very helpful to do that. Ja esimerkiksi sosiaalinen media edistää sitä. We communicate in a totally different way than we did just a few years ago. Pystytään kommunikoimaan paljon tehokkaammin kuin ennen. And that means that we also have to be honest. Se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy olla rehellisiä. Because everything we say now is so easy to check. Koska kaikki mitä me sanotaan pystytään tarkistamaan Googlesta. Everything I say on this presentation, Kaikki mitä tässä esityksessä esimerkiksi kuullaan, you go home and Google and say, is he right or is he wrong? me voidaan googlettaa ja katsoa, onko se tuttu. I think that's a good thing. Ja se on tosi hyvä juttu. Because all those who don't say the truth anymore, they are gone. They cannot survive in this world. Koska jos ei puhu totta, niin ei voi selvitä enää mitään. The bad thing about Google is that we cannot have a good discussion anymore. Mutta ei pysty keskustelemaan niin hyvin ennen. Because if I mean something and Lily means another thing, Koska jos meidät ymmärretään väärin, then Lily go on Google and say, Lars, that's the way it is. And I said, okay. niin tai jos meillä on väittely ja sitten Lars väittää mulle jotain, mä voin googlettaa se. So the Google is the ending of all discussion. Ei pystytä enää tekemään väittelyä. Here is the reason why we have success. Tässä on se syy itse asiassa, miksi Nyskin on niin menestynyt yritys. When a product leaves the factory Kun tuote lähtee tehtaalta and go all the way to the shop, ja päätyy tänne kaupan hyllylle, so you and I can buy it, jotta kuluttaja voi ostaa sen, it's still the same product, se on edelleen sama tuote, but it becomes much more expensive.
Mutta sen hinta nousee tässä välikäsien kautta. It means that when you buy a cream or a shampoo in a shop and pay €100 for it, Jos sä vaikka ostat 100 euron naamarasvan kaupasta, it costs between €1 and €2 actually to produce. 1-2 euroa on peräisin niistä raaka-aineista sen tuotteen. That is so much it costs in our industry. Se on näin meidän alalla. If we just take the shop, Jos ottais vaan sen kaupan you have to rent a location, ja siihen esimerkiksi tarvitaan se myymälä. you have to have a stock of products, Sulla pitää olla varasto, you have to have some employees, työntekijöitä, you have to do some marketing, markkinointia. and first then you can